Tämän illan pääpuhujalle Pasi Paloluoma, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Ja hyvää alkuiltaa kaikille. Pistetään tuosta esitykset käyntiin, niin on helpompi nojata johonkin asiaan. Nyt pitäisi toimia. Jes, hyvältä näyttää, kiitos. Ja kamerakin on päällä vai? Kyllä vai? No Hyvin niin, kuuluu ja näkyy. hyvä juttu. All right. No niin, joo, morjesta vaan kaikille ja tästä lähdetään tämmöinen noin karkeasti tunnin setti sitten vetämään ja aiheena, niin kuin tuossa sanottiin, niin on sammutustaktiikan nelikenttämalli. Mä olen tosiaan palopäällikkönä Varsinais-Suomen pelastuslaitoksella ollut täällä Varsinais-Suomessa 2001 vuodesta saakka hommissa. Aloittanut urani tuolla palomiehen sijaisena Vaasan palolaitoksella ja sieltä sitten Pirkanmaalle Tampereella toistakymmentä vuotta töissä ja sitten tosiaan nyt ollut tätä 2000-lukua viettänyt täällä. Tullut nähtyä tätä monenlaista pelastustoimen arkea ja erilaisia tehtäviä. Siinä lyhykäisyydestään tämä mun historiani. 87 on siinä mielessä mielenkiintoinen luku, että se ihan sattumalta esiintyy 1987 muutaman kerran näissä mun jutuissa, mutta se on tosiaan sattuma. Ilman tavoitteitahan ei koskaan kannata hirveästi tehdä mitään, se tulee tänään monta kertaa esille ja myöskin tälle luennolle on sellaiset tavoitteet, että sinä kuulija tai te osaatte kertoa, mikä on taktiikan ja tekniikan ero, tulkita tuota nelikenttämallia, erottaa puolustavaa ja hyökkäävää taktiikkaa, eli rakennuksen sisä- ja ulkopuolella ja sitten kertoa esimerkin avulla jopa nelikentän taktiikoista. Mutta sinänsä tämä periaate nelikenttämallin taustalle ei ole mitenkään niin ihmeellinen. Loppujen lopuksi kyseessä on aika tommoinen niin kuin yksinkertainenkin asia, mutta se, että käydään hiukan tätä taustaa läpi, jotta ymmärretään, miksi tämmöinen alun perin synnytetty ja miksi se on sitten myöskin meille tullut tänne. Eli tuossa pari vasemmalla puolella pari hollantilaisten tuottamaa opusta, joista toinen on nimenomaan tämä nelikenttämalli, toinen on sitten vähän tämmöistä uudistunutta niin kuin katsausta tai ajatusta tähän ylipäänsä tämmöiseen niin kuin tulipalojen sammuttamiseen, mutta sitten oikealla näkyy periaatteessa vähän niin kuin kaksi jokseenkin saman sisältöistä kirjaa. Toi The Basis for Fire Safety oli semmoinen kirja, mä olin Palopäällystöliiton lähettämänä tuolla FEUN, eli eurooppalaisen palopäällystön hankkeessa, muutamia reissuja tuonne Eurooppaan. Käytännössä tarkoituksena oli tuottaa Euroopan palopäällystön näkemys siitä, että miten nämä suurimmat polttoaineet kodeissa, eli pehmustetut huonekalut ja sängyt tai patjat, niin miten niiden niin kuin paloturvallisuutta tulisi kehittää, koska tyypillisesti ne muodostaa sen isomman polttoainepaketin sinne koteihin ja niistä yleensä seuraa sitten kohtalokkaita paloja, kun ne pääsee myöskin osallistumaan sitten tulipaloon. Tuo rakennusten paloturvallisuus on sitten kirja, joka on suomennettu käytännössä tuosta The Basis for Fire Safety-kirjasta ja minua pyydettiin siihen aikanaan mukaan Somerkosken Priitan toimesta mukaan kääntämään, mukaan kirjoittamaankin jossain määrin ja siihen sitten käytännössä kirjoitin tästä nelikenttämallista ensimmäisen kerran. Ja nelikenttämalli sitten joissain keskustelussa nousi myös tuolla pelastusopiston suunnalla esiin ja sitä sitten tuossa puolin ja toisin palloteltiin ja loppujen lopuksi sain myöskin kutsun kirjoittaa siitä tähän kyseiseen rakennuspalon sammutuskirjaan ja niinhän minä sitten tein, toki asian vielä syvemmin paneutuen. Siellä tutustuin myöskin Hollannissa sitten heidän ylipäänsä tuohon pelastustoimeen ja heidän tavallaan siihen työhön, mitä he tekevät pelastustoiminnan kehittämiseksi ja paloturvallisuuden kehittämiseksi siellä. Sehän on reilu puolet enemmän taitaa olla noita keikkoja kuin Suomessa noin ylipäänsä pelastustoimella, mutta olennaista siinä oli, että 1987-2011 välillä siellä menehtyy keskimäärin 1,5 henkilöä sammutustöissä per vuosi. Tämmöisiä, jotka oli työsuhteessa pelastustoimeen. Siellähän on vahva vapaaehtoispuoli myöskin, 21 000 28 000 on perustuu vapaaehtoiseen palokuntaan. Ja Sitten siellä muutamia esimerkkejä näistä löytyy myöskin YouTubesta, jos joku haluaa sukeltaa niin sanotusti syvälle. Tänään ei sinne sukelleta, mutta on näitä esimerkkejä, mitkä sitten juontaa sieltä
sieltä niihin perusteisiin, minkä takia nelikenttämallia lähdettiin kehittämään. Tässä on muun muassa tämmöinen venevarastorakennus, hyvin loppujen lopuksi yksinkertainen rakennushalli, avointa tilaa paljon. Lähdettiin sinne tekemään sammutustyötä ja 3 palomiestä siellä menehtyi sitten. Osittain tämäkin vaikutti Belgiassa 2012 sattunut alleviivattu hylätyn palloiluhallin tulipalossa sattunut 2 palomiehen menehtyminen sisäsammutustöissä. Ja jos tarkastellaan vielä vähän enemmän tätä palomiesten kuolemia Hollannissa, niin sieltä löytyi sitten itse asiassa tämmöinen artikkeli tai julkaisu oikeastaan semmoista tutkimuksesta, kun oli jaettu näitä menehtyneitä palomiehiä tämmöisen 4 erilaiseen kenttään, eli siellä oli niin kuin korkean aikapaineen pelastustehtävä, ihmisen pelastustehtävä, matalan aikapaineen ihmisen pelastustehtävä ja sitten korkean aikapaineen niin kuin vahingon torjuntatehtävä, siis käytännössä omaisuus vahinkopalon sammutusta, ja sitten on matalan aikapaineen samanlainen asia. Ja sieltä käytännössä todetaan, että noin 90% näistä henkilövahingoista, menehtymisistä tapahtui noissa vahingon, eli käytännössä omaisuusvahingon torjunnan sammutustehtävissä. Ja sitten jos vielä katsotaan tätä sarjaa sieltä 87 vuodesta, niin onhan se aika surullista, ja me Suomessahan ollaan siinä mielessä oltu oikeutetussa asemassa, ehkä tehty jotain oikein, ehkä meillä on käynyt vähän tuurikin ja muutoin, mutta koska kuitenkin munkin tiedossa on useita läheltä piti tapauksia ja loukkaantumisiakin on ollut vakavia, varsinaisia kuolemia ei ole tainnut mun uran aikana olla kuin 2 kappaletta. Kuitenkin nämäkin onnettomuudet jakautuu sillä lailla, että erilaisissa tilanteiden, siis rakennuspalojen vaiheissa sisä- ja ulkopuolella rakennusta näitä tapahtui, ja sen takia tässä tänään kuullaankin näitä nelikenttämallin niin kuin tavallaan perustavaa laatua olevia periaatteita. Kaikkia näitä ei edes löydy sieltä kirjasta, mutta kuullaan hiukan näitä perusteita tällä asialla. Perustuu vahvasti tutkimustyöhön eri puolilla maailmaa. No, kun me keskustellaan tästä sisälle menemisen priorisoinnista, sehän on ollut oikeastaan tämän munkin uran oikeastaan ihan selkeä semmoinen prioriteetti, eli paloja sammutetaan sisältä ja semmoiseen maailmaan muakin on kasvatettu. Kuitenkin se oli myöskin tässä nelikenttämallia näiden onnettomuuksien taustalla aika vahvasti, että sitä sisäsammuttamista tehtiin ja sitten kun se niin sanotusti läikkyy yli, niin päätös toimiin ryhtymisestä siellä Hollannissa, se johti alkuvaiheessa siihen keskusteluun, että jos sinne sisälle ei mennä, niin sitten syntyy enemmän vahinkoa, palot kasvaa suuremmiksi ja ihmisiä tulee menehtymään. Ja se oli hyvin tavallaan polarisoitunutta keskustelua. No sitten mietittiin niitä sisäsammutuksen riskejä ja alettiin miettiä myöskin toimia, miten niitä riskejä voidaan vähentää. Ja käytännössä se keskustelu johti tuolla lainausmerkeissä olevalla kommentilla siihen, että mietittiin edelleen, että miten siellä sisällä voi toimia paremmin tai turvallisemmin. Mutta kuitenkaan ei oikeastaan mietitty sitä, että miksi siellä rakennuksen sisällä ylipäänsä tulee sammuttaa. Eli käytännössä kysymys on se, oli se, että voidaanko työ tehdä tehokkaammin ja turvallisemmin. Ja jos päätös on se, että voidaan, niin miten se toteutetaan. No, mehän eletään Suomessakin jatkuvasti sellaisessa ympäristössä, että meidän rakennuskanta on mitä on, ja siellä on sitten tehty niitä suunnitelmia, rakennus on rakennettu niin kuin se on rakennettu, sitä on paloteknisesti suunniteltu ja niin poispäin joissain tapauksissa. Ja siellä on tietyt säädösperusteet sille, miten rakennuksia rakennetaan, etenkin näitä julkisia rakennuksia ja liikerakennuksia. Pientaloissa ehkä vähän vähemmän, mutta kuitenkin. Ja sitten kun katsotaan tätä lakisääteistä minimitasoa, niin onko se kuitenkin oikeasti se suunnittelun tavoitetaso? No valitettavastihan näin on. Mutta kun me mietitään liikerakennuksia ja tätä niin sanottua, niitä rakennuksia, missä tehdään töitä tai ihmiset sitten käy muuten vierailemassa tai ostoksella tai muuten, niin miten se suunnittelu siitä lähtee, niin lähteekö se siitä, että mitä pelastuslaitos, joka on vaikka 3 minuutin ajomatkan päässä, niin mitä niiden pitää sieltä tehdä, että se rakennus säästyy tulipalossa. No tässä esimerkkinä muun muassa yksi tulipalon
siitä, että kun se suunnittelu lähti siitä, että pelastuslaitoksen toimintavalmiuteen sidottiin osa sen rakennuksen tavallaan niin kuin palon kestosta siinä mielessä, jos tulipalo syttyy, niin rakennus on pelastettavissa sen takia, koska pelastuslaitos on lähellä. No siellä oli paloilmoitin, siellä oli savunpoistojärjestelmä, palotekninen suunnittelu perustui tosiaan siihen toimintavalmiuteen, mutta sitten kun siellä syttyi palo, mentiin sisälle rakennukseen, jouduttiin aika nopeasti vetäytymään ja 3 minuuttia siitä, niin nähdään tuo kuva, miten se palo oli sitten kehittynyt. Eli käytännössä siinä jo suunnittelu petti, tehtiin virhe, pelastuslaitokseen perustuva tai pelastustoimintaan oikeastaan perustuva virhe. Ja siinä mielessä tultiin semmoiseen eräänlaiseen typeryyteen, että suojaustoimet perustettiin siihen pelastuslaitoksen kykyyn tai valmiuteen. Eli käytännössä mietittiin, että mitä pelastuslaitoksen tulisi tehdä, eikä sitä, mitä pelastuslaitos voi tehdä. Eli käytännössä kun niitä suojaustoimia suunnitellaan, niin sehän on tietysti bisnestä sekin, että mitä rakennetaan, millaisia suojaustoimia sinne hankitaan. Syntyy tämä ajatus siitä kustannustehokkuudesta. Siinä on tietynlainen houkutus jättää osa ehkä sitten eräällä lailla pelastustoimien harteille. No sitten voidaan tietysti kysyä, ja tätä kysymystä ja keskustelua käytiin myöskin siellä Hollannissa, että tarviiko se rakennus ylipäänsä sammuttaa, ja mikä sen sammutustyön kustannustehokkuus on. Ja siitä esimerkki, joka on puhuttanut alalla itse asiassa aika kauan, melkein voisi sanoa, että niin kauan kuin mä muistan. Ja tässä eräs kerrostalopalo Turussa, muistaakseni 2016, vahingot oli mittavia, käytännössä perinteinen tämmöinen ullakko häkkivarastopalo, ja oikealla ylhäällä nähdään noita jääpuikkoja, ja rakennus kärsi kovia vesivahinkoja, kaikki roilot, kaikki sisätilat ja muut oli vesivahinkojen vallassa, ja tuo ullakko tuolta paloi käytännössä kokonaan pois, ja kunnon liekkipalohan se oli. Eli kysymyksiä siitä, että johtaako se palo jossain kohtaa rakennuksen tuhoutumiseen. Tiedetäänkö me, että se rakennus tulee tuhoutumaan joko välittömästi palon rasittamana tai sitten joidenkin muiden esimerkiksi vesivahinkojen seurauksena. Jos se johtaa siihen, niin miksi näin käy? No onko sammuttamisesta hyötyä vai onko siitä jopa haittaa? Mitkä on ne riskit, mitkä sammuttaminen aiheuttaa? Muistetaan tämä henkilövahinkoriski ja työturvallisuusasian mukana muiden muun muassa, ja sitten vielä tietysti kaikki savun ja sammutusveden vaikutukset sen jälkeen, eli mitä ympäristölle tapahtuu ja minne ne sammutusvedet kulkeutuu. Tämä on tänä päivänä tämä ympäristö aika kuuma peruna, ja me joudutaan vääjäämättä miettimään jatkossa yhä enemmän ja enemmän sitä, että mitä vaikutuksia niillä meillä toimilla on, ja sammutusvedet on yksi keskeinen asia. No tosiaan tämä ura, mitä mäkin olen tässä elänyt, niin se on käytännössä ollut tämän näköinen. Jos ajatellaan näitä kenttiä taktiikan kannalta, sammutustaktiikka on perustunut hyökkäävään sisältä sammuttamiseen, ja sitten se on käytännössä johtanut puolustavaan ulkoa sammuttamiseen, jos hyökkäävä sisältä sammuttaminen ei ole ollut mahdollista. Ja eräällä lailla voidaan kuvailla tätä tilaa niin kuin aktiivinen versus passiivinen malli, eli käytännössä ollaan tietyllä lailla jouduttu luopumaan siitä sammuttamisesta, ja sen jälkeen on siirrytty tämmöiseen passiiviseen, ei niin tehokkaaseen ulkoa sammuttamisen vaiheeseen, kun enää ei ole ollut edellytyksiä tuolle sisältä sammuttamiselle. Mutta valofysiikka on pysynyt samana ja pysyy samana, se on joka puolella maailmaa samanlaista, mutta palodynamiikka on muuttunut. Me voidaan tietysti jokainen kysyä itseltämme, että onko meidän osaaminen päivitetty tälle vuosikymmenelle. Silloin mun urani alussa vuoden palomiehenäkin palkittu Raimo Silvander toi Suomeen pienpisarasammuttamisen. Se oli erittäin tervetullutta, tehokas tapa toimia. Sitä lanseerattiin joka paikkaan. Se on hyvin iskostettu pelastajakurssilaisten selkärankaan ja niin poispäin. Ja se oli sitä aikaa. Itse asiassa kun minä kävin palomieskurssini 88, niin silloin tuosta vielä ei puhuttu käytännössä juurikaan, ja silloin se sammutus tavallaan niin kuin tekniikka suihkuputkella ja letkulla perustui hiukan erilaiseen kuin tähän zup-zup-tapaan. Eli käytettiin kohtalaisen paljon enemmän vettä ja pyöräytettiin eräällä lailla sitä letkua ja penslattiin enemmän pintoja. No nyt kun sitten tähän osaamisdiaan on saatu liittää myöskin tämä kirja, missä on ollut useita kirjoittajia, rakennuspalon sammutus, niin se on tuntunut tosi hyvältä. Meidän ala on kaivannut pitkään tämän tyyppistä opusta ja opasta
jota voidaan sitten käyttää ja jossa on nyt sitten päivitettyä tietoa ja osaamista. No kun katsotaan sitä sammutustaktiikkaa ja nelikenttämallia, niin sehän perustuu tosiaan pariin vastakkaiseen niin kuin tavallaan teemaan: puolustava, hyökkäävä ja sisältä ja ulkoa sammuttaminen. Ja se on hyvin yksinkertainen. Se perustuu, ja sen suunnittelu, niin kuin tuossa jo näytin noita henkilövahinkoja ja muita, niin se perustuu siihen, että rakennuspalojen olosuhteet on tosiaan, se palodynamiikka on muuttunut, polttoaineet, eli ne kaikki meidän muovikrääsä, muovituotteet, vaahtomuovit, eli nämä polyuretaanipatjat ja sohvat ja kaikki se synteettinen tavara, mitä me ollaan koteihimme kannettu, niin se on erittäin herkkää polttoainetta, petrokemian tuotetta, muovituotetta ja palaa kovaa, palaa tehokkaasti, tuottaa paljon lämpöä ja niin poispäin. Ja energiatehokkuus sitten siihen kylkeen, eli nyt kun rakennetaan, niin ne pitää olla, talojen ja rakennusten energiatehokkuus pitää olla kohdallaan. Eli käytännössä ei painovoimasta ilmanvaihtoa enää juurikaan sitten käytetä. Se tarkoittaa sitten myöskin sitä, että tämmöinen nopeasti kehittyvä paloteholtaan voimakas palo saattaa myöskin joutua aika nopeasti tämmöiseen happirajoitteeseen tilaan, joka sitten käytännössä tarkoittaa sitä, että se kehittyy aikansa, mutta sitten se alkaa sen hapen kanssa temppuilemaan, eli syntyy tämmöinen sahaava tilanne, jossa yritetään saada happea, ja kun happea sitten saadaan, niin hetken aikaa palaa taas ja kaasut laajenee ja tilassa tulee ahdasta ja taas se sammuu se palo ja viilenee ja taas voidaan sitten ottaa raosta lisää ilmaa. No se tarkoittaa tietysti meikäläisten kannalta sitä, että kun sinne mennään, niin siellä on käytännössä sitten se pommi odottamassa oven takana, kun se avataan. Ja nämä on hyvin vaarallisia tilanteita ja näitä on Suomessa tässä ollut ihan viime vuosinakin useita, aika monta tiedän ihan saunatiloissa tapahtuneena. No nykyrakentaminenhan tarkoittaa avoimien tilojen rakentamista, pidempiä jännevälejä, kantavuuksia, joka tarkoittaa sitten sitä, että kun jotain tulee alas, niin se tulee myöskin sitten isommalta alueelta kuin aiemmin. Ja sitten poistumisaika on yksi sellainen tekijä, kun palosta on tullut mitä on tullut, eli tätä on laskettu maailmalla ja nyt sitten tutkimusperusteisesti on jopa niin rajoja väitteitä esitetty, että 50 vuotta sitten poistumisaikaa oli, kun tulipalo syttyi, kun edettiin vielä tämmöistä niin kuin luonnonkuituaikaa, niin aikaa oli jopa 17 minuuttia. Nyt tämä keinokuitumuovi polttoaineaika on sitten 2-3 minuuttia sitä poistumisaikaa. No, niin kuin tiedetään, savu on polttoainetta. Synteettiset tuotteet tuottaa paljon savua ja tosiaan se palodynamiikka on muuttunut, on rajua. Ja yllätyksellisyydet syntyy sitten vielä niistä, että nyt rakentamisessa esimerkiksi on pidempään suosittu kaikennäköistä lasijulkisivua, isompia ikkunakokoja ja muita. Jos tämmöinen palon sammutusvaiheessa yhtäkkiä hajoaa, se tuottaa siihen ihan uuden elementin siihen happeen, se tulee paljon avointa tilaa, se voi niin sanotusti ryöstäytyä käsistä se jollain lailla vielä ehkä hallittavissa ollut palo. Samalla lailla joku ladattava akku, keskisuurikin akku, miksei joku pienempikin, kun osallistuu siihen paloon, niin se tuo siihen ihan uuden dynamiikan siihen paloon, eli voi syntyä heitteitä, isoja liekkejä, lisää savua, lisää polttoainetta. Ja sitten vielä puhumattakaan aurinkosähkö, sen tekniikka ja sitten tämän aurinkosähkön muodollinen säilöminen, eli ajaminen tämmöiseen akusta. Siinä on ne omat ongelmat. No nelikentän perusteita, niin tosiaan jos ei ole vielä tullut selväksi, niin mennään turvallisuus edellä, eli ei oteta riskejä, ei muuta kuin silloin, kun niille on olemassa perusteet. Sisältä sammuttaminen, se tulee olla perusteltua. Ja sitten pelastustoiminnan kehittäminen, niin tiedustelun merkitys on kaiken A ja O, mutta myöskin se tilannetaju, tilanteen rakennuksen tunnistaminen, tavoiteasettelu, asetetaan niitä tavoitteita sen pelastustoiminnan aikana taktisesti, taktiikan ja tekniikan kehittäminen ja hyödyntäminen. Ja sitten ylipäänsä kyky arvioida, reagoida ja analysoida niitä omia päätöksistä, omaa keikkaa. Nelikenttämalli ei ole mikään käskymalli, vaan se on taktinen työkalu, eräänlainen viitekehys, eli tapa ymmärtää taktiset vaihtoehdot, tietynlainen kuva siellä korvien välissä. Se perustuu hyvään tiedusteluun, se perustuu hyvään tiedustelun tuottamaan tilannearvioon,
voidaan pysähtyä, voidaan suunnitella, arvioida. Tämä ei tarkoita mitään leiritulien pystyttämistä, vaan sitä, että ne tehdyt päätökset perustuu johonkin. Parempi on tehdä päätös hiukan hitaammin, hyvä päätös, kuin huono päätös aikapaineessa ja nopeasti. Välitavoitteet ohjaa pääsyä sinne lopulliseen tavoitteeseen, niitä tulee asettaa. Ja ylipäänsä tästä kentästä, kun sitä ajatellaan, jos katsotaan vaikka noita keltaisia nuolia tuossa, niin hyökkäävä ulkoasammuttaminen voidaan aloittaa sillä, siirtyä sen jälkeen, kun ollaan kolkattu siltä palolta se terävin osa pois, niin voidaan jatkaa sitten hyökkäävällä sisältä sammuttamisella. Eli eräänlaisella siirtymäsammutustekniikalla edetään. Sitten puolustava sisältä sammuttaminen voi olla sitä, että tehdään ensin palo-osaston tai jonkun muun rakenteen toisella puolella, tehdään ne tarvittavat toimet, pelastetaan ihmiset, ohjataan ihmiset turvaan tai jotain muuta ennen kuin sitten siirrytään siihen osastoon tai tilaan, missä se palo on ja sammutetaan se sitten pois. No tuo oranssi nuoli edustaa enemmän sitä perinteistä mallia, jossa sitten hyökkäävästä sisältä sammuttamista joudutaan vetäytymään ja siirtymään puolustavaan ulkoasammuttamiseen. Eli tosiaan kentästä toiseen liikkuminen on joustavaa, samanaikaisesti toteuttaminen on mahdollista. Esimerkiksi jossain teollisuusrakennuksessa niin yksinkertaisesti paljon neliöitä voidaan käyttää useampaa taktiikkaa samaan rakennukseen. Ja niitä ei tule millään lailla väkinäistää sitä ajatusta siitä, että millaista taktiikkaa tässä käytetään, ei lukita eikä väkisin soviteta mihinkään kenttään. No, tuo tavoiteasettelu on välttämätöntä ja mehän pyritään aina siihen, että me saadaan se onnettomuus mahdollisimman tehokkaasti hallintaan ja mahdollisimman pienillä vahingoilla. Ja välitavoitteita voivat olla esimerkiksi ihmisten pelastaminen, hyvin korkean prioriteetin tehtävä tavoite ja ihmisten evakuointi. Ylipäänsä ihminen on aina se ykkönen, hengissä säilymismahdollisuuksien parantaminen, mutta sitten myöskin hyökkäystien turvaamista, palon leviämisen estämistä viereisiin rakennuksiin. Sitähän tehdään paljon ja on tehty palon rajoittamista rakennuksen sisällä. Sitten tietysti palon sammuttaminen ja ympäristövahinkojen lieventäminen. Mutta miten se onnettomuus sitten syntyy? Se on tärkeää, että me tiedetään ja ymmärretään se, että mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen onnettomuuteen. Ja tästä kun me lähdetään katsomaan tätä jännää kuvaa siinä mielessä, on tullut mulle hyvin tutuksi, niin katsotaan tätä ihmistä. Ihmiset aika usein on myötävaikuttamassa sen onnettomuuden syntyyn tai ainakin sitten läsnä paikalla, kun se tapahtuu. No, onnettomuus terminä ehkä joskus ihminen voi tahallaankin törttöillä, mutta lähdetään nyt siitä, että puhutaan ylipäänsä yleisesti näistä onnettomuuksista. No, mitä se ihminen on toiminut, mitä se on tehnyt tai ne ovat tehneet siellä ennen paloa, miten palo on havaittu, miten he ovat se havainneet, missä vaiheessa, miten siitä on ilmoitettu ja mitä sitten, mihin se toiminta siellä on johtanut, onko se ollut onnistunutta toimintaa kun sen havaitsemisen ja ilmoittamisen jälkeen vai onko siinäkin sitten epäonnistuttu. Sitten kun ajatellaan sitä rakennusta, mä olen itse Turun keskustassa keskuspaloasemalla töissä, tämä on hyvin sokkeloinen rakennus, jos mä ajatellaan tämän rakennuksen piirteitä, niin täältä olisi ventovieraalla lähes mahdoton lähteä savun seassa pienessä paniikissa pois järkevästi. Eli ylipäänsä kun mietitään rakennusta, rakennuksen piirteitä, rakenteita ja järjestelmiä siellä, niin ne asiat vaikuttaa siihen poistumistoimintaan. Vaikuttaa toki myöskin siihen, miten se palo on havaittavissa ja niin poispäin. No sitten jos mietitään palofysiikkaa ja nimenomaan sitä palon kehittymistä, niin rakennus ja se palon kehittyminen siinä rakennuksesta vaikuttaa siihen, miten se palo tulee etenemään. Ja oikeastaan nämä kaikki tekijät vaikuttaa sitten myöskin sammutustoimenpiteisiin. Sitten me puhutaan interventiosta, eli käytännössä siitä, että miten se onnettomuuskehitys saadaan sieltä poikki. Ja siihen pystyy se ihminenkin parhaimmillaan vaikuttaa, joka siellä rakennuksessa on. On se sitten joku oma turvallisuusorganisaatio tai se yksittäinen talon omistaja tai asukas. Yksinkertaisimmillaan interventio tarkoittaa sitä, että lyödään ovi kiinni ja eristetään se palo, jolloin se saattaa kuolla hapen puutteeseen, eli sammuu sinne. Siinä mielessä se interventio käsitteenä on negatiivisen onnettomuuskehityksen katkaisu. No, ympäristön piirteethän voi vaikuttaa myös luonnollisesti voimakkaasti. Meillä voi olla kova tuuli, hankala keliolosuhde. Kova tuuli voi boostata sitä paloa, eli se palo saa lisää voimaa sen
tuulenvoimasta kuljettaa savuja johonkin, tai sitten voi olla huono ajokeli, kohteen tavoittaminen viivästyy, tai jopa tulva, ei päästäkään kohteeseen käytännössä mitään kautta. Et siinä on monenlaisia ympäristöllisiäkin piirteitä, mitkä vaikuttaa, mutta käytännössä kaikki nämä yhdessä muodostaa tietynlaisen onnettomuuden kokonaisuuden paloturvallisuuden tason. Sitten pureudutaan vähän syvemmälle tuonne nelikenttään ja sehän on tosiaan kaikessa yksinkertaisuudessaan puolustava, hyökkäävä, vasemmalla, oikealla, ulkotila, sisätila, ylhäällä, alhaalla, niistä muodostuva nelikenttä. Puolustavassa ulkoa sammuttamisessa käytännössä tai palon leviämisen estämisen taktiikassa puhutaan enemmänkin niin se on käytännössä tarkoittaa sitä, koska silloin se on ehkä prioriteetti on se, että se palo ei pääse leviämään enää. Hyökkäävässä ulkoa sammuttamisen rajoittamisen taktiikassa ollaan sitten tosiaan edelleen ulkona, mutta voidaan olla myöskin lähempänä rakennusta. Tullaan siihen tässä esityksessä sitten myöhemmin. Sitten puolustava sisältä. Yleensä toimitaan jossain palotilan tai palo-osaston lähettyvillä, rajoitetaan paloa, pyritään sitten myöhemmässä vaiheessa vaikka sammuttamaan. Ja hyökkäävä sisältä onkin meille se tutuin, mennään sisälle, kolkataan palo, hyökkäävä sisältä sammuttamisen taktiikka. Ja jos me mietitään sitä, että me perustetaan toiminta vahvasti tämmöisiin perustoimintamalleihin, ja se on ihan ok, mutta aina ne ei toimi, ja silloin tietysti etenkin johtajalta, johtamiselta ja pelastustoiminnalta ylipäänsä vaaditaan normaalia enemmän. Ja tässä nähdään oikeastaan kolme keissiä, 2 Suomesta, vasemmalla on Kemppilän kadulta Turusta keissi, jossa lähdettiin tätä tilannetta johtamaan käytännössä niin kuin oli opetettu, eli tehtiin ensimmäiset käskyt tilannearvioon perustuen, annettiin hyvin tyypillisellä tavalla lähestyä kerrostalon huoneistopaloa. No, kuitenkin tilanne oli se, että se koko kerrostalon porraskäytävä oli liekkimerenä, eli käytännössä se oli aivan uusi tilanne sitten tilannetta johtavalle palomestarille. No, siitäkin selvittiin, vaikka huonolta näytti. Kuitenkin se tilanne oli poikkeuksellinen, se perustoimintamalli ei enää toiminut. Tampereen pizzeriapalo, iso määrä bensaa pizzeriaan johti siihen, että tapahtui räjähdysmäinen syttyminen. Lasia lenteli kadun yli toiselle puolelle. Palo ja etenkin savu levisi sinne porraskäytävään. Ihmiset lähti toikkaroimaan. Tapahtui ikäviä asioita. Ei ollut enää semmoinen perustoimintamallin alla oleva tulipalo. Tai sitten pahimmillaan tuo Grenfell Tower Englannissa, jossa kuoli tosi monta ihmistä. Ja sielläkin lähdettiin sitten perustoimintamallin mukaisesta pidetään ihmiset asunnoissa -tyyppisestä ratkaisusta, mikä pääsääntöisesti yleensä toimii. Mutta tässä tapauksessa se aikaikkuna sille, kun se levisikin ulkoseinäverhoilua pitkin se palo, niin se aiheutti tähän ihan uuden elementin. Ja se aikaikkuna, kun niillä ihmisillä olisi ollut aikaa toisella taktiikalla tulla sieltä pois, niin se meni umpeen ja sitten ihmiset oli loukussa. Palo levisi odottamatonta reittiä pitkin. No, tämä on yksi keskeinen kysymys, ja tuossa päiväluennossa puhuttiin nyrkkisäännöstä, niin jos jonkun nyrkkisäännön tästä ottaa mieleensä, niin tämä on ehkä yksi hyvä kysymys, sinänsä yksinkertaisen oloinen kysymys, mutta kun siihen pureutuu vähän syvemmälle, niin se on ihan hyvä kysymys. Ja tämä vaikuttaa siihen työturvallisuuteen, valittavaan taktiikkaan, eli kun rakennuksessa palaa, niin silloin me voidaan olettaa, että sen rakennuksen kyky säilyä pystyssä ja romahdusvaaraa ei ole. Me voidaan vielä toimia siellä rakennuksen sisällä. Me voidaan myöskin käyttää sitä hyökkäävää sisältä sammuttamista tai jopa puolustavaa sisältä sammuttamista, kuinka vaan. Mutta silloin kun rakennus palaa, niin se rakennus rasittuu, sen rakenteet rasittuu ja silloin syntyy vaara sille, että tapahtuu jotain semmoista, mitä me ei osata odottaa. Rakenne voi pettää, aukeaa joku uusi ilmareitti, virtauskanava, näin poispäin, ja palodynamiikka muuttuu, voi tulla hyvin kova kiire, tai ei ehditään enää sitten tehdä ratkaisuja sen suhteen ollenkaan. Hyökkäävä sisätila lähdetään purkaan, niin
Tietysti niin kuin tuttua on, niin tavoitteena on, jos ihmisiä on pelastettavissa, niin pelastetaan ihmiset ja sammutetaan palo. Toimitaan siellä rakennuksen sisällä palavassa palo-osastossa tai tilassa. Tilannearvion perusteella, niin kuin sanottua, niin sisäsammutus on mahdollista ja esimerkkinä esimerkiksi asuinkerrostalo tai sitten voidaan käyttää jopa alkusammutustiedustelua, mutta sitten jos palo on kehittynyt pidemmälle, niin sitten savusukelletaan ja mennään vähän perinteisemmin menetelmin. Viedään se vesiletku ja suihkuputki sinne ja sammutetaan palo. No sehän on tehokas, sillä on suora sammutusvaikutus siihen paloon, mutta se ei kuitenkaan saa olla itsestäänselvyys. Huomioiden nyt nämä asiat, mitä on tässä tänään nostanut esille. Rakennuksilla on omat ominaisuutensa ja tilanne suhteessa riskeihin täytyy ymmärtää ja arvottaa tai tavallaan laskelmoida. Mikä se paloaika siinä kohteessa on, millainen palokuorma siellä on, onko siellä aukkoja auki. Palotehot voi nousta ja nousee tyypillisesti aika rajusti, kun ikkuna rikkoutuu, ovet avataan ja hyvin tarkkaan kannattaa aina miettiä sitä, että jos siihen palotilaan operoidaan, että missä asennossa sitä ovea siellä selän takana pitää. Miten se savu on levinnyt, kuinka tiivistä siellä on. Niin kuin sanottu, kyseessä on riskialttein vaihtoehtoja. Tuossa nähdään kylpyhuoneen kaakeleita, jotka on tuommoisia tervamaisen ruskeita ja perustuu siihen, että nämä on saunatilojen paloissa ollut aika yleisiä. Ihan vähän aikaa sitten törmäsin tämmöiseen viimeksi. Käytännössä tarkoittaa sitä, että se palo on kehittynyt siellä ihan mallikkaasti, kunnes se on tullut happirajoitteiseksi. Ja se on mennyt juuri siihen tilaan, että se on sitten jäänyt tämmöiseksi hengittäväksi paloksi, tietyllä lailla aliventiloiduksi. Ja se sitten välillä pumppaa ilmaa ja palaa ja sammuu ja palaa. Ja sitten kun sinne tullaan paikalle ja avataan ovi, niin se sitten saattaa heittää sieltä painetta ja pistoliekkiä sieltä aukosta, minkä takana operoidaan. Ei kauhean kiva. Eli käytännössä tutkimustiedonkin mukaan niin tehokkain taktiikka on se, mikä siis tuottaa vettä siihen palavaan tilaan nopeiten. Ja jos me ajatellaan, että me tehdään huonoa tiedustelua, me tiedetään, että tässä tilassa vaikka nyt sitten palaa, me ollaan saatu sinne keikka, me tullaan kadun puolelle, tuossa on etuovi, me lähdetään tästä operoimaan, sieltä saattaa vaikka tulla vähän savua, mennään siitä sisään ja palo onkin tuolla. Me tehdään aika pitkä matka, reissu sinne kohteeseen. Oltaisiko me voitu tehdä hyvä tiedustelu, täällä ikkuna rikki, kolkataan se palo sieltä, viimeistellään se sen jälkeen vaikka sisäkautta. Altistuminen vähenee, lämpörasitus vähenee. Ja tässä kun katsotaan samaa tutkimustietoa, niin ennen kuin vettä laitetaan tähän tilaan, tässä se palo on täällä tavallaan niin kuin äsken ajateltuna niin kadun puolella makuuhuoneessa, ikkuna on rikkoutunut, niin tässä ennen veden käyttöä me ollaan vihreällä alueella, jossa on noissa meidän suojavarusteissa helppo toimia, siellä voidaan toimia vaikka päivä. Se ei sinänsä ole mitään ihmeellistä, mutta sitten kun me mennään tänne keltaiselle alueelle, niin sitten se alkaa haastaa sitä suojavarustusta ja se toimii ihan niin kuin se suojavarustus toimii hyvin siellä, sillä lailla kun sen on tarkoitettu toimivan ja käytännössä niin kuin se paineilmapullollinen ilmaa voidaan siinä hyvin vetää pieni huili ja mennä uudelleenkin vielä. Mutta sitten kun mennään tuonne punaiselle alueelle, niin puhutaan enää sekunneista, ehkä maksimissaan minuutista siitä, että kuinka kauan siellä voi olla. Se alkaa rasittaa rajusti sitä suojavarustusta ja sitten kun se menee siitä läpi toi lämpökuorma, niin sitten aika hankalaa olla, eli käytännössä sitten alkaa syntyä palovammoja. No kun me käytetään siellä tässä sisäsammutuksessa sitten vettä, niin me parannetaan, kun me jäähdytetään palokaasua, me parannetaan tätä vihreätä aluetta, ehkä kavennetaan tuota keltaista, mutta välttämättä tätä punaista aluetta me ei saada vielä hirveästi sammutettua, kun se on tuolla vähän mutkan takana niin sanotusti, sammutusvaikutusta me ei suoraan siihen saada. Joudutaan tulemaan tältä aika pitkä matka, mitä toi sitten ottaa hyvälle konttaajalle 30 sekuntia, 45 sekuntia, ehkä 60 sekuntia, ennen kuin hän on täällä tai pari on täällä antamassa sitä sammutusvaikutusta. Kun se kolkataan tuosta ulkokautta, eli käytetään tätä ulkoa sammuttamisen hyökkäävää taktiikkaa, niin meillä on samat olosuhteet täällä ennen
veden käyttöä, mutta kun me kolkataan se tuolta, meidän vihreä alue kasvaa hiukan ja koko toi muu alue muuttuu keltaiseksi, eli me voidaan operoida siellä sitten käytännössä sen paineimolaitteellisen ilmamäärän kanssa noissa suojavarusteissa siinä mielessä turvallisesti, että sitä rasitusta siihen suojavarusteeseen ei tule eikä ole oletettavissa myöskään valoammuja. Joku teistä on nähnyt tämän videon, mä pyöritän sitä tuossa taustalla. Kyseessä on P1-luokan rakennuskerrostalo. Sinänsä saunassa syttynyt palo, tässä menehtyi pari ihmistä. Ja niin kuin nähdään, niin hyvin mustaa savua tulee, polttoaineet palaa hyvin rikkaana, siellä on myöskin virtauksia, kaveri pystyy tuosta pelastautumaan kuin ihmeen kaupalla. Ja hyvin merkittävä palo siinä mielessä, että mehän aina monesti mietitään niitä, että P1-luokan betonipunkkerit, ei siellä mitään hätää ole, ja lähtökohtaisesti tietysti näin voidaan ajatellakin, mutta tässäkin tilassa niin nähdään tätä katon betonirakennetta laattaa, niin siellä on melkoisia halkeamia, ja tässä kävi niin, että täällä sammuttaja meinasi saada tuolta lohkareen päähänsä, tuli ihan viereen, se olisi voinut tulla hengitysventtiiliin tai niskaan, siinä olisi voinut käydä tosi huonosti silloin savusukelluksen aikana. Eli vaan ihan huomiona siitä, että näissäkin on omat juttunsa ja riskinsä, ja ehkä sinne tuommoisessa rajussa palossa niin välttämättä kannata edes mennä sinne laajaan tilaan, että se sammutusvaikutuksen jos voi kohdistaa jostain niin sanotusti turvallisemmasta pienemmän pinta-alan tilasta, niin voi olla ihan hyvä ajattelumalli. No sitten katsotaan puolustavaa sisätilaa ja paloa pyritään rajoittamaan tai loppujen lopuksi sammuttamaan, mutta tietysti ensin ne ihmiset, ja jos siellä on ihmisiä tai ei muuten saada riittävää voimaa siihen tilanteeseen, niin pelastetaan tai suojaväistetään ne ihmiset sieltä viereisistä tiloista. Rajoitetaan paloa, se ei pääse leviämään toiseen palo-osastoon tai tilaan. Hyväksytään tietyllä lailla se hetkellisesti ainakin se puolustava malli. Ja sitten pyritään sammuttamaan se palo, kun voidaan, tai voidaan siirtyä sitten hyökkäävän sisältä sammuttamiseen. No, työskennellään edelleen sisällä siellä, ja sinne ei välttämättä päästä sen palovoimakkuuden vuoksi, mutta viereisiin tiloihin ja palo-osastoihin voidaan mennä. Hoitolaitos voisi olla esimerkiksi hyvin tyypillinen tila tämmöiselle toiminnalle. Ja nyt jos katsotaan tämmöistä kuvitteellista keissiä, otetaan hiukan ekstra aivojumppaa tähän samalla, niin miettikää itse mielessänne hetken aikaa tämmöistä skenaariota. Meillä on vaan tämmöinen toimintakykyrajoitteisten asuntolatila, jossa on periaatteessa 2 sisäänkäyntiä tähän asuntolasiipeen. Molemmista päästään. Täällä on palo-osasto, ja täällä on osastoiva rakenne ja toisessa päässä samalla lailla osastoiva rakenne. Ei kuulu. No, kuuluuko? Hyvin kuuluu ääni. Joo, joku sanoi vaan, että ei kuulu. Joo, niin tosiaan molemmissa päissä on osastoiva rakenne. Tämä on omaa palo-osastoa, tämä kyseinen tila, ja tosiaan näitä asukashuoneita voisi kuvitella niin, että nämä on tämmöisiä 15 minuutin koppeja, että siellä on semmoinen osastointivaatimus. No, savua on tullut käytävään, kohde on jollain lailla tuttu pelastuslaitokselle. Tiedetään tai kuullaan tiedustelutietojen perusteella, että palo on yhdessä asukashuoneessa, ja asukassiiven palo-ovet, ne mistä mainitsin, ne on sulkeutuneet automaattisesti, ja palo on 1 henkilön huoneessa. On kuitenkin lämmin kesäyö, tässä tilassa ei ole sammutuslaitteistoa, siellä on tosiaan 10 asukashuonetta, ja huoneistojen ovet on kiinni, mutta siinä syntyy sitten ensimmäinen kysymys, onko ne kiinni vai eikö ne ole kiinni. Lähtökohtaisesti niiden pitäisi olla kiinni. No, me voidaan ajatella asiaa niin, että puolustetaan sitä huoneistojen käytävää. Eli nuo vihreät alueet tarkoittaa sitä, että eristetään ne huoneet sieltä ja pyritään sitten käytännössä pelastamaan ne ihmiset sieltä niistä omista pilttuistaan niin, että ne ei altistu tuolle savulle, ne ei joudu sinne menemään ja myöskin se palo ei pääse leviämään sinne. Me menetetään tuo 1 ihminen. Se on käytännössä selvää. Se oli ehkä selvää jo niiden esitietojenkin perusteella, koska
tuommoisissa suhteellisen pienissä asukashuoneistoissa, jossa se palo pääsee kehittymään kunnolla, niin on aika pieni mahdollisuus sille, että se ihminen sieltä sitten hengissä pelastetaan. Meidän täytyy hyväksyä jotain menetyksiä tässä tapauksessa. Me voidaan tehdä niin, että me tehdään siirtymäsammutustekniikalla isku tuohon tilaan, siellä ikkuna vaikka rikki, sammutetaan se ulkoa, kolkataan se pois, siirrytään loppujen lopuksi sammuttamaan se tuolta sisäkautta, mutta muu porukka pystyy tekemään tätä pelastustoimintaa tuolta ulkokautta. Ja tämä on Suomessa ehkä vähän käytetty malli, tämä VES tai VACE-tyyppinen, eli Vent, Enter, Isolate, Search-tyyppinen malli, eli käytännössä uskalletaan tietyllä lailla avata tuo ikkuna, ja se tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla melkoisen suuri varmuus siitä, että tänne ei synny, tämä ovi ei ole auki, että ei synny tämmöistä isoa ventilaatiovirtauskanavaa sinne. Ja silloin, jos meillä on siitä hyvä tieto, että me voidaan se tehdä, niin silloin me päästään tänne sisälle, voidaan hakea se uhri sieltä pois ja pelastaa se. Mutta sitten jos me lähdetään ihan perinteisellä maalilla hyökkäämään tänne, mennään hyökkäävällä sisältä sammuttamisen taktiikalla ja sammutetaan toi potilashuone, missä se yksittäinen henkilö oli. Niin se voi johtaa siihen, kun sinne mennään koluamaan ja mölyämään, että ihmiset kiinnostuu tai jostain muusta syystä ne ihmiset lähtee sinne toikkaroimaan sinne savun sekaan, voi johtaa. Ja sitten vielä se, että savu sitten tuossa 15 minuutissa noissa rakenteissa niin lähtee ehkä jo välttämättä leviämäänkin vähän noihin muihinkin tiloihin, niin se voi johtaa paljon huonompaan lopputulokseen. Me menetetään se ihminen tuolla yksittäisessä tilassa, mutta voidaan menettää paljon enemmänkin. Tämä on vain tämmöinen eräällä lailla kuvitteellinen esimerkki avaamaan tätä mallia tästä taktisesta ajattelusta. Tämmöisten päätösten tekeminenhän on vaikeaa. Helpompi on aina, etenkin jos ei asia ole perehtynyt eikä ole täysin sinut sen kanssa, on aina pitäytyä siinä vanhassa. Se on turvallisen tuntusta, mutta näiden päätösten tekeminen onkin vaikeaa, mutta se on kuitenkin välttämätöntä. Aivan kuvitteellinen tilannehan tuo ei ollut, eli 9 henkilöä menehtyi tämmöisessä vastaavan tyyppisessä tilassa siitä on varmaan jo, no se on 2009 jo, niin kävi huonosti ja siinä silloin oli niitä ovia auki, oli kuumahko kesäyö ja ihmiset siellä käytävän varressa oli osittain ovet auki ja niin poispäin, eli se savu pääsi sitten tunkeutumaan sinne ja seuraukset oli heikkoja. Myöskin pelastuslaitos sai siitä valitsemastaan taktiikasta jonkun verran kai sitten heikkoa palautetta. Tai tutkinnassa todettiin sitten asioita, mitkä olisi pitänyt hoitaa paremmin, mutta ylipäänsä oletusarvo siitä, että ne ihmiset nukkuu siellä mukavasti sopuisasti, ovet kiinni, käytävä, savu leviää lähinnä käytävään, ei sen pidemmälle alkuvaiheessa, niin sekin on tässä kohtaa taas sitten ehkä ollut väärä arvio. Eli kun toi perustoimintamalli ei toimi, mitä näytin aiemmin noita kuvia, niin voidaan olettaa jotain, mutta sitten todellisuus onkin jotain muuta. Eli kun niitä päätöksiä, mitkä oli välttämättömiä, joskus vaikeita, niiden tulee perustua kattavaan ja jatkuvaan tiedusteluun. Meillä täytyy olla se tavoite onnistua siinä pelastustehtävässä, minimoida ne vahingot. Ja kun me katsotaan tätä meidän tietyllä lailla ympyrää, mikä meitä seuraa, kun me lähdetään sinne keikalle, me saadaan se hälytys, lähdetään ajamaan, me saadaan siinä jo hätäkeskukselta ensimmäiset alkuvaiheen tiedot, me saadaan käsitystä siitä kohteesta, käsitystä tilanteesta, ajomatkan aikana se täydentyy ja kun me saadaan sinne visuaalinen näköyhteys tai sitten joku siitä muodostelmasta on sinne päässyt jo kohteelle, raportoi siitä, niin me saadaan lisäkäsitystä siitä. Me pystytään muodostamaan ensimmäiset tavoitteet sille operaatiolle. Ja kun homma sitten etenee, me voidaan valita se taktiikka tuolta pelikentästä, miettiä sitä, kuten sanoin, se oli viitekehys, se oli ajatusmalli, minkälaisella lähdetään iskemään. Ja sitten suoritetaan se tekninen isku sinne, käytetään jotain sammutustekniikkaa nojautuen tuohon taktiseen malliin, kontrolloidaan sitä, arvioidaan, miten siinä käy. Jos se homma näyttää siltä, että toi ei ollut toimiva malli, niin korjataan taktiikkaa tai toteutetaan se kokonaan uusiksi. Tämä ei ole tietenkään toivottava malli, mutta sitä pitää kuitenkin pystyä analysoimaan, ettei härkäpäisesti pusketa väärällä taktiikalla
tilaan. Esimerkkinä semmoinen, että pyritään sammuttamaan tilaa, missä on aivan liian paljon palotehoa, liikaa palokuormaa, ei saada siihen riittävää jäähdytysvaikutusta. Silloin täytyy vetäytyä, pyrkiä tekemään isku, rajoittamaan sitä paloa johonkin muualle. Härkäpäisyys siinä kohdassa johtaa siihen, että jossain kohtaa joudutaan kuitenkin vetäytymään, eikä silloin olla valmistauduttu siihen seuraavaan vaiheeseen. No, kun se saadaan sitten loppujen lopuksi hallintaan, niin voidaan pakata ja lähteä pois. Ihannetilanne. Eli kun ne päätökset perustuu kattavaan ja jatkuvaan tiedusteluun, niin silloin hommalle on niin kuin kaikki mahdollisuudet selvitä siitä kunnialla. Ja tämä 360-tiedustelu, missä me kierretään rakennusta, on äärimmäisen tärkeää. Jos me taas ajatellaan sitä tilannetta, että me tullaan kauheasti, on vaikka jotain puskia tässä niin sanotusti portilla ja meillä on tarjolla tuo pääsisäänkäynti, missä näkyy nuo portaat. Meillä ei ole mitään muuta tietoa, savua taas puskee ehkä sieltä ovesta, mutta me ei tiedetä mitä siellä takapuolella on, niin me saatetaan lähteä taas niin kuin tietyllä lailla vähän väärällä lailla tähän tilaan. Me voidaan tuohon kohdistaa se sammutusisku muutakin kautta kuin sieltä etuoven kautta. Ja tämä on vain yksinkertainen esimerkki siitä, että missä kohdassa me saatetaan harhautua väärille urille. Eli selvitetään se, tai saadaan käsitys siitä tilanteesta, palon sijainnista, onko siellä ihmisiä, jos on, missä ne on, millaiset palon piirteet on, miten se ventilaatio, virtauskanavat, palo kehittyy, miten se leviää, ja mistä muualta sinne voidaan mennä kuin tuosta etuovesta, mistä kautta me voidaan mahdollisesti pelastaa niitä ihmisiä. Mikä se rakennustyyppi on ja millaisia suojauksia siinä sitten on. Tässä nyt ei paljon suojauksia tietenkään tämmöisessä peruspuutalossa ole, mutta tämä yleisesti ottaen. Ja tutkimusten mukaan 25% rakennuspaloista jatkaa leviämistä, koska se tiedustelutieto ja myöskin tavoiteasettelu on puutteellista. Se on joka 4. Ja sitten palon eristämistoimenpiteisiin ei ryhdytä. Se palon eristäminen on äärettömän tärkeää. Eli varhainen vedenkäyttö, nyt sitten kun me ajatellaan, että se palo olisi vaikka tuossa tilassa ollutkin siellä päinvastaisella puolella, niin se, että miten nopeasti me saadaan siihen vettä siihen tilaan, niin se tietenkin pienentää sitä palotehoa ja vähentää sen palon leviämistä. Ei se palo tiedä siitä, mistä se vesi tulee. Se ei ole ihan niin nekku. Ja se toimii, niin kuin sanottu, myöskin ulkopuolelta. Se parantaa sen sammuttamisen olosuhdetta, vähentää sitä altistusta, jos myöhemmin mennään sisälle viimeistelemään se. Mutta se parantaa myöskin mahdollisuuksia pelastaa niitä hengissä olevia, etenkin jos ne ei ole sen palon välittömässä läheisyydessä. Ajatellaan tuommoistakin yksinkertaista kohdetta, kun tuossa oli. Siinä todennäköisesti on muutama makuuhuone, ja jos makuuhuoneessa olijat on vielä niin ollut viisaita, että ovat laittaneet sen oven kiinni siellä, niin saattaa olla siellä oven takana vielä pelastettavissa ja hengissä. Ja tosiaan se voidaan sammuttaa jopa kokonaankin ulkopuolella. No kun me mietitään niitä rakennuksia ja ajatellaan sitä, että mihin niitä päätöksiä perustetaan, niin joissain voi olla käytössä kohdekortteja ja kohdekorteissa on sitten X määrä informaatiota, mutta onhan tämä tämmöinen informaatio kovin hankala, jos me tämmöinen saataisiin tämmöinen hyvin rosoinen pohjakuvakartta ja siinä joku punainen palo-osastoraja. Mutta kuitenkin on välttämätöntä tunnistaa, eli tuntea rakennuksia, tuntea vähän eri vuosikymmenten rakennustekniikkaa ja niitä rakennuksen piirteitä, mistä puhuin, ja semmoiset mahdolliset palo-osastorajat. Kerrostaloissa meillä on hyviä olettamuksia kerrososastoinnista ja sitten myöskin tämmöistä pystysuuntaisista, kuten hissikuiluosastoinneista. Me voidaan aika paljon rakentaa niiden perään. Mutta sitten kun meillä on tämmöinen, kun muun muassa 2020 Turussa paloi tämmöinen liikekiinteistö, oli muistaakseni jossain 50-60-luvulla ehkä rakennettu, ja palo syttyi täällä oikealla, täällä oli autopurkamo, se syttyi suurin piirtein tuossa, missä on tuo valkoinen auto, siinä seinän takana oli tämmöinen niin sanottu kuivatuspaikka, jossa nesteitä sitten poistettiin niistä purkuun menevistä autoista, käytännössä siis tuulilasinpesunesteet, bensat, polttoaineet ynnä muut. Niin siitä se lähti siltä paikalta ja siinä sitten ehkä oletettiin
sitä sammutusta aloitettiin tuossa purkamotilassa, jossa palo oli kehittynyt jo liian suureksi, niin siinä ei saatu jäähdytysvaikutusta riittävästi. Katto rikkoutui, palo sai uutta boostia ja lähti leviämään kohti tätä katosrakennusta, jossa sitten täällä on tilanne semmoinen, että täältä pystyy edelleen ajamaan ramppia pitkin tänne ylös tähän tilaan. Ja tämmöistä puuristikkokatosta tässä oli sitten ontelotilana aika vahvasti, hyvin paljon puurakennetta. Ja se palo sitten levisi toisessa vaiheessa tuolta tilasta tähän tilaan ja siitä edelleen rengasvarastoon, jossa sitten 5000 rengasta oli tuolla yläkerrassa ja homma alkoi mennä niin kuin käsistä. No olettamuksenahan tässä voisi kuvitella iso rakennus, erilaista käyttötapaa jossain määrin, niin että palo-osastoja kulkee siellä ja täällä, mutta todellisuudessahan näin ei ollut vaan tietynlainen niin kuin, oletusarvo siitä, että se johonkin pysähtyy, niin eipä sitä sitten oikeastaan ollut. No ne palo-osastot, jos voidaan tehdä tiedustelua, niin kuin itse asiassa tässäkin tilanteessa vielä silloin, kun toi keskimmäinen osa rakennusta oli pystyssä ja se keskimmäisen osan alaosa loppujen lopuksi kärsinyt suuria palovahinkoja, niin pystytään myöskin tekemään sitä tiedustelua. Jos se myöhemmässä vaiheessa se palo sitten etenee sille alueelle, on jo tiedustelun perusteella pystytty osoittamaan, että siellä on niitä palo-osastoja, joihin voidaan nojata sitä jatkotaktiikkaa. Se ei aina ole helppoa, mutta niitä pystyy tunnistamaan joltain osin. No sitten, jos katsotaan hyökkäävää ulkoa sammuttamista ja pyritään tietysti sammuttamaan paloa ja rajoittamaan sitä tarvittaessa. Tavoitteet on esimerkiksi sammuttaa se palo ainakin osittain, jotta voidaan siirtyä sitten viimeistelemään hyökkäävällä sisältä sammuttamisella se loppu. Rajoittaa palon leviämistä esimerkiksi yläpohjaan, tai sitten valituilla tekniikoilla ylipäänsä parantaa olosuhteita sisällä, jotta se sammuttaminen olisi turvallisempaa ja niillä ihmisillä mahdollisesti, jotka siellä on, niin olisi mahdollisuus tulla pelastetuiksi. Pelastushenkilöstö ainakin sitten siinä alkuvaiheessa niin toimii sen palavan rakennuksen ulkopuolella, sisäsammutus on liian riskialtista. Palomiehellä ei ole savusukelluskelpoisuutta, tämä on meillä arkea, ehkä enenevässä määrinkin ollut viime vuosikymmeninä, ja siihen meillä on sitten keinoja myöskin vastata. Palavan rakennuksen ympärillä voi kuitenkin työskennellä, ja esimerkiksi P3-luokan rakennus on täyttynyt tiheällä savulla, tai sitten P2-luokan teollisuusrakennuksen iso halli on täyden palon vaiheessa. No jos ajatellaan tyypillisesti tämmöistä pientaloa, että miten me siihen sitten on menty ja mennään aika usein, ehkä vieläkin, ei tietenkään pitäisi nähdä pikkuhiljaa tämä kokonaisuus, niin jos me kuljetaan tietyllä lailla tässä onnemme ohi, me nähdään tässä palavan rakennuksen tietynlainen nurkka, olkoon siinä vaikka olohuone, niin olohuoneessa on syttynyt palo ja ikkunat on rikki. Palo voi taas kolkata tuosta ulkokautta aika paljon tainnoksiin, jos se jopa sammuttaa, ja sitten edetä täältä toisen kautta. Siellähän palaminen on täydellistä, siellä on happea, lämpöä, palavaa ainetta riittävästi. Sama tuolla, mutta mitä tuolta puuttuu, niin siltä nyt ainakin puuttuu se happi, joka me oven avaamalla sinne tuodaan. Käytännössä oletettavissa on, että sen jälkeen tuolta tilasta syntyy tuommoista liekin näköistä tuotetta aika nopeasti myöskin. No sitten Malagassa tehtiin tutkimusta siitä, että miten tuommoinen ulkoasammuttaminen sitten esimerkiksi onnistuu, tai mitkä sille tehokkaalle ulkoasammuttamiselle on niitä edellytyksiä. Tässä yksi esimerkki siitä, kuinka asioilla on merkitystä. Ja tässä nähdään kaukaa suoralla suihkulla kattopalkkiin ajettu vesi, ja sitten läheltä. Tässä oli muistaakseni 1,5 metriä, olisiko ollut 3 vai 4 metriä toinen. 4 metriä. Ja siitä kun katsotaan eteenpäin, niin me saadaan sinne sisätilaan tämmöinen sprinklerivaikutus ampumalla jyrkässä kulmassa tuohon kattoon sitä vettä, suora suihku. Ja sitten me katsotaan sitä sammutusvaikutusta siellä sisällä, niin me nähdään, että tuo 1,5 metriä rakennuksen seinustalta tuottaa paremman sammutusvaikutuksen tämä 4 metriä. Eli näilläkin asioilla on oikeasti merkitystä. Ja silloin kun rakennuksessa ei ole sortumavaaraa,
voidaan myöskin työskennellä riittävän lähellä rakennusta, jolloin tämä asia kannattaa huomioida. Kun me kohdistetaan siihen tilaan tosiaan se palosta tietämätön vesi-isku, tuleeko se sisältä vai ulkoa, se ei sitä tiennyt, niin me lähdetään aika nopeasti vaikuttamaan niihin olosuhteisiin, mitkä siellä tilassa on. Ja tässä esimerkki siitä, että ulkoa kohdistetaan sammutusisku tähän kyseiseen tilaan. Me ollaan nopeasti tilanteessa, jossa 760 celsiusasteesta tiputaan 93, keskihuoneessa 315–148, takahuoneessakin päästään käytännössä lähes puolittamaan lämpötilat, ja sitten tuolla käytävällä niin käytännössä lähes puolitetaan jokseenkin lämpötilat. Jälleen kerran olosuhteet on huomattavasti paremmat. Meillä on työkalupakki. Me ollaan tietysti, pelastuslaitokset on hankkinut tai hankkii erilaisia työkalupakin työkaluja tässä matkan varrella. Osa on niitä jo paljon hankkinut, ja vaikka tämä nyt on englanniksi tai osittain näyttää olevan jopa ilmeisesti hollanniksi, niin ajatellaan, tuossa on nyt kuitenkin noin kaikki nelikentän eri versiot olemassa, ja mietitään sitten näitä meidän letkukalustoa, kapsia, ihan ventilointia, siis käytännössä virtauksiin vaikuttamista, fogneileja eli pistosuihkuputkia, sammutusleikkuria, käytännössä Cobraa, DSPAta eli sammutusgranaattia ja vesiverhoa ja sitten näiden ulkopuolisten seinäpintojen viilentämistä, niin me nähdään sitten vähän, miten ne tuohon sopii. Tämä distributor nozzlea mä en ole Suomessa nähnyt missään, että voitte sitä vaikka illan pimeänä tunteilla googlailla, minkä näköinen se on, mutta sittenhän meillä on sammutuskeihästä, sammutussauvaa ja tämän tyyppisiä juttuja, mitä ei tässä listassa ole, eli niitä varmaan tässä koko ajan keksitään myöskin lisää erilaisia jopa innovatiivisia tekniikoita. Mutta kuitenkin meille muodostuu jonkunnäköinen työkalupakki täydentäviä sammutustekniikoita, ja meidän tärkeintä on tietysti hallita niiden tekniikoiden ja työkalujen käyttö. Jenkeissä on tutkittu asiaa ja on aika selkeästi todettu, myöskin hollantilaiset on tähän aika vahvasti yhtynyt, eli tehokkain viilennys, jäähdytysvaikutus saadaan aikaan sillä, että pensataan kuumia pintoja kohtuullisen isolla vesimäärällä, ja niitä kuumia pintoja sitten voi erilaisilla tekniikoilla pensata. Tuossa on muun muassa tuo OTZ ja sitten on tämmöinen ARC tai olisiko tuo nyt sitten puolikuumalli vai mikä tuo on, mutta ainakin Hollannissa puhuttiin tämmöistä ARC-tekniikasta. Tuo vesi on siitä jännä elementti, että se ei ihan toimi niin kuin vaikka koripallo, että jos te heidätte koripallon pomppimaan tuohon lattialle, niin se pomppii siinä aikansa. Jokaisella pompulla siitä lähtee vähän energiaa pois. Loppujen lopuksi ei enää pompi siinä. Vesi kun törmää kohteeseen, se ei lähde pomppimaan, se oikeastaan kimpua suoraan vastapalloon, vaan se pisaroituu ja hajautuu ja muodostaa sitten erikokoista pisaraa, jopa sumua, ja se tarkoittaa käytännössä tulipalossa sammutusvaikutusta. Ja kun me mietitään sitä, että miten me esimerkiksi se suora suihku kohdistetaan siihen meidän sammutettavaan tilaan, jos sillä on kovin paljon tätä leveyttä, niin se pisaroituminen on heikko. Jos se suihku on suora, mahdollisimman terävä, vähän pisaroitumista ennen kohteeseen osumista, niin se hajoaa ihan eri lailla tuossa pinnassa ja tuottaa paremman sammutusvaikutuksen. No, kaikille on varmasti tuttua toi suihkuputkituuletus. Käytännössä tuo ukko pannaan tuonne koppiin sisälle, käännetään toisinpäin ja vedetään suoja tai sumusuihku leveälle auki. Silloin imetään tuolta ilmaa tuolta selän takaa ja tuotetaan sitä ulos sitten toiseen suuntaan. No, tässä kokeillaan nyt sitten suoralla sammuttamisella tuonne kattopalkkiin tai johonkin palkkiin sitä nyt siitä suunnataan, niin mitä tapahtuu. No, täällä on muutama tämmöinen liuska täällä kulman takana tilassa, joka on siinä mielessä samaa tilaa kuin toi, että sieltä virtaus sitten kulkee läpi. No, tämähän ei tuota sinne mitään. Me emme nyt työnnä sinne ilmaa, koska silloin kun suihku hajoaa, se levenee, eli hajoaa, niin se työntää sinne lisää ilmaa. Mutta kun se suihku hajoaa vasta siellä tilassa, missä se palo on, niin silloin sillä ei ole enää merkitystä, koska se on siellä jo käytännössä siellä palotilassa. Mutta kun me avataan tuo leveähkö suihku tuohon noin,
me nähdään, että nämä alkaa täällä lepattaa, syntyy hydraulista ventilointia, työnnetään ilmaa tuonne samalla, muodostetaan jopa ylipaine tuonne tilaan. Eli jos tuo kaveri tulisi pari askelta vielä taaksepäin, se saisi käytännössä tuon koko aukon haltuun tuolla sumulla, niin sinne syntyisi vielä voimakkaampi ylipaine. Ja me tiedetään, mitä ilman puhaltaminen tulee tarkoittaa. Kun me katsotaan ja vähän mietitään, tosi paljon on tutkittua ja käyttöön hyödynnettyä tietoa maailmalla. Nyt me ollaan sitä myöskin Suomessa hyödyntämässä. Yksi esimerkki siitä on tuo rakennuspalon sammutuskirja. Se on aivan loistava juttu ja tälle täytyy tietysti tulla jatko. No jos katsotaan sitten vielä tätä puolustavaa ulkotilaa, mikä oli siinä mielessä jo tuttukin juttu, mutta sitä ehkä kun siinä alussa mainitsin, että on aktiivinen ja passiivinen vaihe, niin meidän täytyy tässä puolustavassa ulkotilassakin olla sitten ehkä tulevaisuudessa aktiivisempia. Eli se ei tarkoita sitä, että hanskat niin sanotusti putoaa käsistä, jos joudutaan siihen puolustavaan tilanteeseen. Pyritään kuitenkin estämään sen palon leviämistä ja haittavaikutuksia ympäristölle. Toimitaan sortumavaara-alueen ulkopuolella, eli ei siinä mielessä aiheuteta lisävahinkoa kenellekään, että ollaan sortumavaarassa tai sortumavaara-alueella ja sitten sieltä jotain tulee päälle tai niskaan. No, rakennuksen rakenteet saattaa pettää tai sortua. Merkittävien vahinkojen rajoittaminen on mahdotonta. Rakennus tulee tuhoutumaan ja merkittävä vaara estää rakennuksen läheltä tai sisältä sammuttamisen. E3-luokan rakennus tyypillisesti ollut yli 15 minuuttia täyden palon vaiheessa. Palo on levinnyt koko rakennukseen. Eli rakennus palaa, me saadaan se sortumavaara sieltä ja nyt tässä 1,5 kertaa rakennuksen korkeussäännössä on hyvä muistaa myöskin se, että jos tässä nyt olisi vaikka korkea piippu tässä kulmalla, niin meidän täytyy huomioida sekin sortuvana rakennusosana ja miettiä sitten suhdetta siihen, että välttämättä toi rakennuksen sivun korkeus ei olekaan se kerroin, vaan me lasketaan se siitä piipusta, jos sen sortuminen alkaa olla vähänkään mahdollista. Eli tosiaan palonlähde ei ole selvillä, näkyvyys on olematon, rakennuksen pelastaminen on epätodennäköistä ja palossa on vaarallisia aineita. Siinä on monta kriteeriä sille, että sammuttamista siellä sisällä ei kannata jatkaa ja siirrytään siihen puolustavaan ulkoasammuttamiseen varmuusmarginaalien päähän. Silti voidaan olla tehokkaita. Jep, jatketaan tästä, eli otetaan kokonaan alusta tämä. Tässä kyseessä oli siis se samainen rakennus, missä oli se autopurkamo, josta se palo lähti, ja palo sitten lähti etenemään sieltä purkamotilasta tätä ajoramppia ja katosta pitkin kohti rengasvarastoa, ja jossain kohtaa sitten ei ollut niin kuin mitään tehtävissä enää, niin siirryttiin sitten siihen puolustavan ulkoasammuttamiseen, niin käytännössä palon leviämisen estämiseen. 360 tiedustelusta puhuttiin jotain tuossa matkan varrella, ja kuinka tärkeää se on. Ainahan sen toteuttaminen ei ole mahdollista ainakaan kovin helposti, koska jos me tätäkin tilaa ajatellaan, tai tilannetta ajatellaan, että tässä on sähköistetty rataosuus suoraan rakennuksen takana, joka aika paljon vaikuttaa ja haittaa sitä ainakaan ajamalla tai kävellen toteutettavaa tiedustelua. No sitten yksi sellainen asia, mikä kannattaa myöskin huomioida näissä rakennuksissa toimisissa on se, että tuo teräs on siinä mielessä hankala rakenne, vaikka se teräs tuntuukin hyvältä vaihtoehdolta, mutta tosiaan se kuumennettuna puhutaan 1000 Fahrenheitista, sen takia tässä on tämä 537 astetta, mutta käytännössä siellä 500–600 välillä niin alkaa se merkittävä laajeneminen tapahtuu, joka tarkoittaa 30 metrin matkalla niin 23–24 sentin laajenemista. Ja mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että se työntyy se esimerkiksi palkkirakenne ulospäin ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että seinä alkaa kaatua, katto tulee alas. Eli siinä mielessä hyvin haastavakin rakennusosa. No, anteeksi, voisiko joku laittaa mikrofonin kiinni, kun on auki näköjään.
Tuo kaikki sitten johti tosiaan siellä Hollannissa siihen, että sitä koko johtamisdoktriinia, oppia koko johtamisesta, sitä uudistettiin, muutettiin, otettiin nelikenttämalli käyttöön. No mitä siitä seurasi ja koitin tuosta nopeasti katsoa. 2020 ei ainakaan mun tiedossa ollut uusia menehtyneitä palomiehiä. Tänään viimeksi tarkastin, en löytänyt lisää. Palovahingot on siellä vähentyneet, henkilövahingot on vähentyneet ja ylipäänsä sitä pelastustoimea ja ennen kaikkea pelastustoimintaa kehitettiin oppimalla omista, oppimalla muiden onnettomuuksista, lisäämällä tieteellisen tutkimuksen määrää, palkkaamalla siihen työhön ammattilaisia. Henkilöstön oppimiseen panostettiin lisää ja tietoa hankittiin käytännössä polttamalla rakennuksia ja rakennuksissa. Eli onnettomuuksista oppimista, tutkimusta, tekemistä, oppimista. Sieltähän sitä juonetaan sitä osaamista. Tuossa joitakin lähteitä, mitkä on ehkä eniten vaikuttanut tähän esitykseen ja tuotokseen. Minä kiitän, pahoittelen pientä teknistä häiriöä. Kiitos.